Kato nyt vähän ettees. Mitä sä teet? Tässä on systerilläs kuuluu. Mitä sä sillä tiedolla teet? Hei, mitä sulla oikein on Miaa vastaan? Sun kuittailustakin se on mennyt pilaan lettinsä. Onks tuolla kaikki himassa? Sä jätät Miaan tästä lähtee rauhaan, onks selvä? Hei, rauhoittu! Puhuin tolle apinalle. A. Mä teen just mitä mua huvittaa. B. Mä en oo tehnyt mitään sun systerille. Ja C. Se ei kuulu sulle paskaakaan, vaikka tekisi! Hei! Hei, Kalle! Kalle! Saku irti! Hei, lopettaa, vittu! Mikko! Lopetta, lopetta! Päästä irti! Lopetta, ei se pärjää sulle! Ai jempa! Kalle! Kalle! Noni, antaa heittää! Kuulitko, Nuija? Toi häiritsee mun asiakkaita.